No niin, tervehdys. Näytetään pikaisesti teille tämän metallisen Apple Watch-rannekkeen säätäminen ja miten tämä onnistuu. Kaikki nämä tarvikkeet tulee tässä paketin mukana, olisi mitään erikoisvälineitä edes tarvihe. Tärkein juttu, mitä pitää huomata tuon rannekkeen, kun avaaja kääntää ylös alas, niin sieltä alapuolelta löytyy nuo nuolet, mitkä näytettiin tuossa, niin asettakaa se neula erittäin varovasti siihen neulan kohdalla löytyvän pieneen reikään ja myötäpäivään kiristämällä se neula uppoo siihen rakoon, mikä paljastaa sitten sieltä alta sen pinnin, mikä pitää sitä lenkkiä kiinni. Ja se lähtee ihan sormineen vetämällä pois, mikä vapauttaa sitten sen koko lenkin. Ja nyt tässä päästään säätämään sitten sitä rannekkeen kokoa, eli ottamalla pois tai lisäämällä noita palasia siihen, niin se saadaan säädettyä teidän ranteeseen oikein kokoiseksi. Eli sitten kun ne otetaan paloina pois, niin se pystytään sen jälkeen palauttamaan paikalle ja sama tehdään käänteisessä järjestyksessä. Eli se kohdistetaan tohon ja niin kuin näette, sieltä löytyy pieni tommonen paksunnus tuolta toiselta puolelta, niin se työnnetään nyt käänteisessä järjestyksessä, eli sieltä oikealta puolelta sinne sisälle. Ja niin kuin näette, se on sormineen tosi hankala saada pohjaan asti, se jää pikkusen tolleen törröttämään. Pieni pro-tippi, te voitte sitä samaa työkalua käyttää hyvin varovaisesti kohistamalla se siihen päähän ja ihan pikkusen kiertämällä. Te saatte painettua sen neulan loppuosan sinne rannekkeen sisälle, milloin lopputuloksena teillä on siisti ja tasainen ranneke. Ja toinen vinkki, jos te haluatte mahdollisimman symmetrisen ja mukavan tuntuisen rannekkeen käteen, niin pyrkikää ottamaan sama määrä noita paloja pois molemmilla puolilta. Eli esimerkiksi tässä nyt minä säädän sen suhteellisen pieneen ranteeseen, niin minä otin 3 palaa molemmilta puolilta pois, niin silloin siitä tulee mukavan symmetrisen näköinen. Sitten vaan sama käänteisenä, ja nyt teillä on kasassa lyhennetty Apple Watchin ranneke.